Hyvää iltaa, arvon herrasväki. Ja täällä taas pelataan Uskyssin Advancea ja Porohoro on hyvä avoin kartta, missä suorittaa. Ei tarvitse katsella mitään nurkkakämppejä tai muuta epäasiallista toimintaa. Voi kartta, missä tehdä liikkeitä ja pelata. Sieltä tulee vihollisen pätit. Tulee spottaamaan ja ai ai. Mahtoi sattua Juha Leukaan. Jos ihmettelitte, miksi oli HE piipussa, niin se oli tuolle pätille varattu. Helpommin menee teloihin ja muitten on sitten hyvä tehdä damakee. Nykäisee ekan kunnan HE:llä pehmeän kohteeseen. Pitäis mennä ihan nätisti lävitekin, niin tulee hyviä damakerolleja heti kärkeen. Ja sitten otetaan komentajan toimesta pieni hämäysliike vasemmanpuoleisen kuoppaan. Käydään näyttäytymässä, että hei, täällä ollaan. Vakitellaan pois valoista. Medipaketti liikkuu suurille numeroille. Ja sitten nopeat hevit. Hevit ottavat takaisin keskemmälle. Laittia pitämään valoja. Styrvit on tekemässä damakea, jos vihollinen haluaa tulla naamalle, niin saa maksaa sitä kalliisti. Ja nyt alkaa näkyä kukkula liikehdittää. Joten vähän vankeita liikkeitä. Ei ole ajatu terävimmillään, mutta ajellaan sinne suuntaan, missä on ammuttavaa. Ja sieltä 907 vähän telaa. Tuosta nyt ajolin, että vähän ristiin. Hienosti tippuu medikkaa kukkulalta. Siinä vähän mutia. Olisi voinut jättää ampumatta, jos kaveri lähtee kuitenkin nopeasti pois. Ja tässä näin vihollinen. Ja olen käytössä, se heitti kaikki medikkansa pulolle, josta ne farmattiin. Ja peli alkaa olla jo aika pitkälle selvä. Tästä pahoittelut jokkipapalle. Tuoli ymmärrätkö sun ajat noin läheltä takaa? Olen tullut ajaa aikaisemmin, niin aikaisemmin tuosta yli, niin olisi säästöpikä. No enpä tiedä. Oliko se voinut säästöä yksi kuulla ottamatta. Toisaalta saattaa joskus ratketa peli, niin älä blokkaa kaveriasi. Tai tiimiläistäkään, vaikka et olisikaan niin kaverikaan. Vielä Digmanin johtopäätöksen, että älä blokkaa edes deviä. Edes hän ei ansaitse sitä. Noin, pätti vielä teloin, ei karkaa. 41 hiparin kanssa ja
nähdään, niin... Niin. Niin kuin edellistäkin. Vihollista tekevät aika mielenkiintoisia ratkaisuja. En tiedä sitten, onko... Onko sillä edes vetäjää vai... Minkä takia pelataan tälleen, tiedetään. Jätetään tuota noin medit ihan meidän farmattavaksi rauhassa. Tehdään vähän tommosia puolittaisia pimeitä puskuja. Ja sitten ihmetellään, kun hävitään 15 neljä. Tää niinku tietoinen riski on eri asia kuin se, että pusketaan vaan suumamatiikassa jonnekin ja sit katsotaan miten kävi. Että aina ei voi tietää, että mitä on vastassa, mutta jonkun näköinen käsitys olisi hyvä olla. Viimeiset kurit näihin tyrveihin on kyllä eeppisiä. Eeppisiä taas. Tämän 5A:n mahtavan tarkkuuden. Välillä heitto laukaa suoraan pättiin, nasahtaa kohdilleen, mutta välillä ei niin loppuun asti tähdetty laukaus osu edes koko tankkiin. Ja se on aika lailla taputeltu siinä. Vielä loppukäpittää. Sellaista taas tänään. Kiitos kun katsoit. Moro.